kaikille. Minä olen Eurokolikko ja tervetuloa seuraamaan DC Universe Classics hahmoesittelyjäni. Tällä kertaa esittelyvuorossa on Batman. Ja tämä Batman-versio, jonka ruuduissa ne näette, joka itseltäni löytyy, on alun perin julkaistu Hamo Aalto 10 vuonna 2009. Ja tämä kyseinen hahmoaalto oli Walmart-eksklusiivi. Eli ainoastaan Walmart-myymälöissä myynnissä, mikä ei tietysti meille suomalaisille, millä ei ole mitään merkitystä, koska meillä ei kyseisiä liikkeitä eikä näitä hahmoja myydä kuitenkaan. Tai siis kyseisiä liikkeitä ei Suomessa ole eikä näitä hahmoja myydä muutenkaan missään liikkeessä. Joten aivan turha tieto siihen liittyen. Ja kuten näette, niin tämä Batman on tällainen aika koko musta versio. Ja miksi nimenomaan tämä versio? No, tämähän, kuten varmaan huomaatte, niin jonkin verran muistuttaa Batmania, millainen Batman oli noissa 80-90-luvun taitteessa olleissa Tim Burtonin ohjaamissa Batman-leffoissa. Ja vaikka tämä nyt ei varsinaisesti, niin kyseisistä leffoista olevaa Batmania ole tarkoitus olla, tai tämä ei ole tarkoitus olla se Batman, vaan joku jossain sarjakuvassa ollut versio, niin itselleni tämä on, pidän tätä leffa Batmanina, ja itselleni Tim Burtonin leffa Batman oli se, joka sai minut enemmän kiinnostumaan Batmanin maailmasta, joten siksi tämä hahmoversio. Ja itse pidän eniten nimenomaan tästä mustaan pukeutuneesta Batmanista, ja minulle se on se oikea paras Batman. Ja kuulen jo mielessäni, kuinka fanit kirkuvat ja huutavat yhteen ääneen, että minä olen täysin ja totaalisen väärässä. Näin voi toki olla, mutta kyse on henkilökohtaisesta mielipiteestäni. Ja siihen vedoten sanon, että ei haittaa mitään, vaikka olettekin eri mieltä. Joo. Mutta katsotaanpa pakkausta vähän tarkemmin. Elikäs tässä on hahmon nimi tietysti, ja sitten on hahmoaalto ja mones hahmo kyseisestä aallosta. Ja sitten lukee, että sisältää kokoa hahmo palasen. Ja nuoli on sivulle, tosin sama kuva on myös tällä puolella. Se, että miksei nuolta ole myös tähän suuntaan, niin on arvoitus. Mutta tämä kuva kuitenkin näyttää näin yksinkertaisesti, että mikä hahmopalanen on mukana. Ja tällä, kuten huomat, niin tulee mukana hahmojalusta tai sesontajalusta, joka tuolla näkyy pohjalla. Ja tämä on aivan loistava juttu mielestäni, että tulee jalusta mukana, koska itse en näitä hahmoja aio kaikkia sarjasta kerätä tai tästä hahmoaallosta, niin näillä koko hahmopalasilla ei hirveästi kannalta niin itselleni ole merkitystä, varsinkin kun yksikään niistä olisi sellainen, mistä olen kiinnostunut. Niin siinä suhteessa nämä palaset menisivät aika lailla suurin yleisesti ottaen hukkaan, mutta koska sattuu tulemaan se jalusta olemaan se osa, mikä tulee mukana, niin sitä jalustaa voi käyttää hyväksi myös tämän hahmon kanssa, joka täällä pakkauksesta tulee muutenkin. Joten se on upea juttu. Myös siinä mielessä, että näitä jalustoja on nykyään hankala saada mistään. Kun MagicCollector.com lopetti niiden myymisen vuoden 2010, eli tämän kuvaamisen aikaan viime vuoden lopussa.
mikä tietysti tapahtui vähän ikävään aikaan keräilyn aloittamisen suhteen, koska nyt näitä jalustoja ei ole saa mistään muuta kuin ehkä eBaystä erittäin hirveän hintaan. Toki muualtakin saa varmaan, mutta postikulut on, no sanoisinko, kaameat yleensä. Uudelleenjulkaisuhahmot tulevat jalustojen kanssa, mutta kaikkia hahmoja ei uudelleenjulkaisuversioina oikein mennä saada, tai niitä ei edes ole. Ja uudelleenjulkaisusta puheen ollen, niin tämä hahmo, tai tämä versio Batmanista on vastikään uudelleenjulkaistu vuoden, tai siis vastikään, kun nyt eletään alkuvuotta 2011, niin Aalto 16 julkaisun yhteydessä niin on ilmeisesti tämä Batman uudelleen julkaistu, jos en aivan väärässä ole. Joo. Mutta sitten pikkuinen vilaus Batmanin pakkauksessa. Näin. Ja näin. Ja näin. Ja mennään sitten pakkauksen taakse, jossa näkyy muita tai muut tässä hahmoaallossa julkaistut hahmot sekä koko hahmo. Eli koko hahmona on joku Imperiex, en ole koskaan kuullutkaan. Sitten on joitain pari muutakin, josta en ole koskaan kuullutkaan täällä näin. Man-Batista on jos jotenkin erittäin sivukorva kuulolla jotain ehkä kuullut. Power Girl, se on kans vähän samalla tavalla, että siitä on juuri jotain ehkä nimeen joskus kuullut. Beast Boy on just tuttu, ja Jokeri, no kyseinen Jokeri itseltäni löytyy. Se on vielä pakkauksessa suljettuna. Ja no tosin oma Jokerini, vaikka se on tismalleen sama hahmo, niin on uudelleenjulkaisuversio, joka ei tule, jonka mukana ei tule siis Imperiexin oikeaa jalkaa, vaan sen mukana on sitten hahmojalusta. Mutta siihen palataan sitten, kunhan sen hahmon esittelyn aika tulee jossain vaiheessa. Ja toki tietysti keskiössä on Batman, joka siis täällä pakkauksessa on. Ja sitten on täällä vähän elämänkerrallista höpönlöpinää Batmanista ja vähän jotain statistiikan tyyppistä. Ja pakkauksen pohja on tällainen, ja itseäni eniten ärsyttää se, että tuolla on tuo magicollector.com logo. Miksi sitten ärsyttää, niin on se, että miksi siellä se logo pitää olla, jos näitä haamoja ei siellä paikassa myydä. Tosin pari aaltoa on myyty kyseisessä paikassa, mutta ne myytiin kokonaisina aaltoina, eli piti ostaa kaikki hahmot kerralla. Vähän liian kallista, ja no niissä ei ollut sellaisia hahmoja, jotka olisi itseäni edes kiinnostanut. Mutta joo. Tosin olen kuullut huhuja, että jossain vaiheessa ne magicollector.com-sivustolla kokeilisivat myydä niin jotain hahmoaaltoa, niin yksittäisinä hahmoina, eli ei tarvitsisi ostaa koko aaltoa kerralla, mutta tämä on vain jonkinlainen huhu, jonka olen jostain lukenut tai kuullut. Mutta joo, tässäpä oli tämä pakkaus. Ja koska on kyseessä ainut kopioni tästä hahmosta, koska en tämän sarjan hahmoja useampaa kappaletta samaa osta, ei ole mitään kiinnostusta pitää niitä pakkauksissaan, niin
joudun tässä kohdassa pitämään pienen tauon, jonka aikana siis otan tämän aamun ulos pakkauksesta. Ja kun tämä tauko teille noin 2 sekuntia, niin on ohi, niin sitten jatketaan avatun hahmon esittelyn merkeissä. Joten väli siirtymäanimaatio pyöriköön ja nähdään aivan hetkisen kuluttua. Tervetuloa takaisin ja tässähän sitten on Batman ulkona pakkauksestaan, kuten varmasti kuvastakin näette. Ja tuttuun tapaan pidemmittä puheitta, eiköhän aloiteta hahmon nivelistä tämä esittely, tai siis tämän avatun hahmon esittelyosuus. Elikkäs ranne. Polkavarsi. Hauis. Polkapää. Menee myös ympäri, mutta tuo viitta ottaa kiinni, joten ei kauhean hyvin mene ympäri siis sen takia. Sitten on pää, joka liikkuu sivuille ja alas ja no kauheasti ylös ei mene, mutta kuitenkin jonkin verran on liikerataa ylös alas. Sitten on vartalo, rutistus. Tosin toisen suuntaan niin viitta ottaa kiinni ja toisen suuntaan niin muuten vaan ei mene tämän enempää. Sitten on vyötärö pyörimisliike mukana. Sitten alaruumissa niin jalat menevät näin. Ja tältä puolelta tämä on hiukan löysähkö. Sitten jalat menevät eteen ja taakse näin. Ja sitten mennään alaspäin, niin pyörii näin. Sitten on polvi myös. Ja sitten aivan viimeiseksi nilkka. Näin. Tällä hahmolla on hieman pystyssä pysymisvaikeuksia. Mutta ne eivät johdu nilkoista, eikä siitä, että toinen jalka on vähän löysä tuota yläpäästä, vaan jatketaan tästä nyt yksityiskohdilla, niin päästään samalla myös tähän pystyssä pysymisongelman aiheuttajaan. Elikkäs, varmaan huomaatte ruuduistannekin, että tämän hahmon niin nämä jalkineet on erilaista muovia kuin suurin osa muusta ruumista. Eli nämä ovat tällaista kirkasta kuultavaa pintaa. Ja tämä pinta on ikävä kyllä vähän liukas. Vähän niin kuin miesten juhlakengät tuppaavat olemaan. Jos joku on sellaisilla esimerkiksi yrittänyt talvella kävellä, niin se on vähän kuin luistelua. Mutta vähän samantyyppinen, niin myös nämä jalkineet ovat erittäin liukkaat. Ja koska viitta tekee hahmon suht takapainoiseksi, niin se on sitten hahmo yleensä nokallaan, yleensä selällään tai joskus nenällään. Mutta tästä jalkineiden materiaalista huolimatta, tai oikeastaan ei huolimatta, vaan siihen liittyen, että se on siinä mielessä hyvä tämä materiaali, tai että ne on erinäköiset nämä jalkineet,
niin se tuo vähän eroa tähän muuhun kroppaan. Erottuvat hyvin ja tuovat hyvää lisävivahdetta. Siinä mielessä ihan hyvä. Sitten kun mennään ylöspäin täällä vartalossa, niin sitten tullaan vyöhön, joka on pääasiassa keltainen. Ja siinä ei hirveästi muuta sitten olekaan. Erottuu aika hyvin muuten mustasta asusteesta. Ja toki Batmanilla niin tärkeänä oma symboli rinnassaan. Sitten mennään tän niin käytännössä vähän taas alaspäin, mutta tänne käsiin, eli kuten huomaatte, niin nämä hansikas osa käsistä on myös tätä erilaista muovia, tuota samanlaista pintaa kuin tuolla jalkojen alaosassa, eli kengissä. Ja tämä tuo myös hyvää niin lisää tähän hahmoon, koska tämä ei olisi aivan hyvä, yhtä hyvän näköinen, niin jos koko vartalo tai koko hahmo olisi samaa mattapintaista mustaa. Sitten pää. Ja tällaiset on kasvot tietysti suureksi osaksi, ne ovat maskin peitossa. Eikä tässä suuosassa nyt niin ihmeellistä ole. Valkoiset silmät ovat ihan hienon näköiset. Ja sellainen tästä päästä, että vertasin sitä tuohon omaan teräsmieheni päähän, joka on siis tällä hetkellä ainut toinen avattu DC-hahmo, niin teräsmiehellä on aivan erilaista materiaalia tämä pää. Tällä Batmanilla on, tämä pää on tällaista kumimaista muovia, jota se ei ollut teräsmiehellä. En tiedä syytä miksi näin, mutta se vaan nyt on näin. Sitten viimeisenä, mutta ei ehkä vähäisimpänä, välistä ehkä vähän ärsyttävänä, niin yksityiskohtana on viitta, joka on tällaista pehmeähköä kumimaista muovia, tosin aika kovalta tuntuvaa näiden taitosten kohdalta. Ja kuten sanoin, tämä viitta tekee hieman hahmon takapainoiseksi välillä. Hieman samaa ongelmaa kuin Masters of the Universe Classics-hahmoilla. Tosin siitä poiketen, niin näillä hahmoilla ei, DC-hahmoilla ei näytä viitta olevan yleisesti ottaen edes mahdollista irroittaa, niin, tai ainakaan ole tarkoitettu irroitettavaksi, niin se vähän tuo omaa ärsytyslisäänsä hahmoihin. Tämä viitta, kuten teräsmiehellä, niin se on niin tuolla tapilla kiinni ja sitten tätä olkapäistä ja tätä kaulan alueelta niin liimattuna myös kiinni. Joka viestii siitä, että tämä ei tosiaankaan tätä viittaa ole tarkoitettu irroitettavaksi, toki sen irti saa, jos haluaa. Mutta siinä siis Batman. Ja seuraavaksi jatketaan varusteista. Ja ensiksi otetaan varuste, joka kuten pakkauksen esittelyn yhteydessä
taisin mainita, niin ei varsinaisesti edes ole Batmanille tarkoitettu, mutta itse tulen sitä käyttämään. Eli tämä hahmojalusta, joka on alun perin tarkoitettu koko hahmofiguurille, mutta itse tulen käyttämään sitä Batmanilla, koska minulla ei ole tälle koko hahmofiguurille mitään käyttöä, enkä sitä aio koota tai hankkia palasina siis. Elikkäs jalusta näin ja pistetään Batman siihen seisomaan, niin se pystyy paremmin pystyssä. Sitten otetaan ensimmäinen varsinainen Batmanin omista varusteista. Eli käs ikoninen ja legendaarinen ja varmasti tunnetuin Batmanin varusteista, jos ei varustevyötä oteta huomioon, niin batarangi. Ja kamerani ei tykkää yhtään tästä batarangista, se ei tykkää yhtään näköjään tarkentaa siihen, mikä on tietysti aika ikävää ja ärsyttävää, mutta ei oikein voi mitään. Mutta ainakin te huomaatte, että tämä on tällaista sinistä, sähkösinistä, niin metallinhohtoista väriä. Ja sitten tuossa keskellä on tällainen keltainen piste. Varmaan vain siksi, että se toisi lisää väriä tähän. Tuolla on joku maalifiba. No, ei se mitään. Nyt näyttää ihan hyvältä. Eli tämän näköinen. Toiselta puolelta saman näköinen. Eli otetaan Batman näin. Pistetään batarangi käteen näin. Ja pistetään hahmon takaisin sivummalle. Ja seuraava Batmanin varuste. Ja samalla myös viimeinen, niin on tällainen systeemi. Tällainen metallinen hohtoista sinistä väriä oleva sydeemi, jossa kuten näette, niin näyttäisi olevan tällaiset saranat. No, mikäs tämä on? No, voidaan ottaa ja avata tätä vähän näin. Ja näin. Jep. Tämä muistuttaa lepakkoa. No, yllätys, yllätys. Kun kyseessä on Batman, niin ei ole mikään yllätys, että muistuttaa lepakkoa. Mutta se mikä tämä on, niin paljastuu tältä puolelta. Tadaa! Lepakkotietokone. Pitähän Batmanilla olla matkatietokonekin. Ja tässä se sitten on. Ihan hienon näköinen, ei siinä mitään. Tuolla on lähtenyt näköjään vähän maalipintaa irti. No, ei se mitään. Kuitenkin tällainen. Ja tämä siis voi taittaa tällä tavalla kiinni näin. Ja näin. Kellaanpa laittaa tämä vaikka tuonne hahmolle käteen. Mistä se tuohon käteen vaikka me jotenkin menisi? Ei mene. No, tuolla tavalla se jotenkin on siinä. Näin. Eli tässä Batman. Ja no, mitäs mieltä minä tästä olen? No, ihan hyvä hahmo ja pisteitä
tälle hahmolle niin 3,5/5. Enemmän olisin saattanut antaa, mutta vaikka tämä onkin minun mielestäni minun lempi inkarnaatioteni tai siis lempi Batman-asusteeni, siis tämä koko musta, niin siitä huolimatta, niin vaikka se ehkä vähän onkin ristiriitaista, niin nimenomaan siitä syystä niin tämä ei ole kuin 3,5 arvoinen, eli tämä on vähän yksitoikkoisen värinen, mutta ei voi mitään. Mutta huono hahmo siis ei ole kyseessä, ja onhan Batman tietysti itselleni ja monille muillekin niin yksi suurimmista DC-maailman sankareista, itselleni Teräsmiehen jälkeen heti seuraavana. Ja pahoja vikoja tässä ei ole. Mun maalivikoja ei ehkä sen takia ole, koska niin tämä hahmo taitaa olla suurimmaksi osaksi valmistettu mustasta muovista. Eli tätä ei todennäköisesti ole edes maalattu suurimmaksi osaksi mitenkään. Veikkaisin, että ainoastaan nämä keltaiset ja ihonväriset ja valkoiset osat silmissä niin on niitä mitenkään maalattu, ja muut on sitten varmaan ihan mustaa muovia alun perinkin olleet. Joten siksi ehkä maalivikoja ei hirveästi löydy. Nivelet ovat ihan suht hyvät, mitä nyt tämä nivel täällä on vähän löysähkö. Muistelisin, että omalla Teräsmiehelläkin oli vähän samanlaista ongelmaa, joten se saattaa olla näin DC-hahmoilla olla vähän yleisempikin ongelma. Ja tietysti tuo viittaava on vähän ärsyttävä, koska se tekee hahmosta takapainoisen, kuten mainitsin. Tietysti jos nämä jalkineet eivät olisi tällaiset liukkaat, niin hahmo tietysti saattaisi pysyä paremminkin pystyssä ilman jalustaa. Mutta hyvä, että tämä jalusta tuli mukana, niin saan tämän hahmon pysymään pystyssä. Ja saan sitä vähän poseerattuakin toisenlaiseen asentoon ja silti pysymään pystyssä. Näin. Varusteitahan hahmolla ei hirveästi mukana tullut. No, enemmän tuli kuin Teräsmiehellä, jolla ei varsinaisesti tullut jalustan lisäksi yhtään varustetta. Ja vaikka minun mielestäni ehkä tämä sähkösininen väri näissä varusteissa on vähän mielenkiintoinen. Olisin kuvitellut, että Batmanilla olisi ollut mustat varusteet. Esimerkiksi Batarangi oli ehkä mustana paremman värinen, niin ehkä tämä värimaailma se on myös omat etunsa siinä, että olisi aika yksitoikkoista, jos varusteetkin olisivat pelkästään mustat. Tähän kun on hahmo kokonaan musta. Ei sillä väliä, kuten sanoin. Hieno hahmo ja ihan hyvät varusteet, vaikka tällä tietokoneella niin en hirveästi varmaan tee mitään, että mä en joo tuuvaraa varustepussukkaani yhdessä Masters of the Universe Classics extra varusteiden kanssa. Batarangi kuuluu Batmanille käteen, joten se siinä pysyy myös.
myös hyllyssäni. Ja no, eipä tässä muuta kuin, että suosittelen toki hahmoa kaikille. Ja no, en tiedä miten helppoa se on hankkia tämä hahmo näin kotimaiselta kannalta katsottuna, niin jälleenmyyjät ovat ainut kanava saada ne, koska kotimaassa ei näitä hahmoja kaupassa myydä. Ja tämän hahmoversion hankkiminen, no en tiedä helpottuuko se hieman, tosin ei se nyt niin kauhean vaikea ollut eBayssä minun mielestäni, ainakin silloin kun minä tämän ostin, niin oli useampia samoja versioita ihan hyvään hintaan myynnissä. Mutta varmaan uudelleen julkaisu, joka on vastikään tullut, niin ehkä tuo näitä hahmoja vielä lisää markkinoille ja helpottaa tämän hahmoversion saamista, jos se kiinnostaa. Toki myös muut Batman-asusten versiot niin ovat ihan hyvin saatavilla. Yleisesti ottaen, mitä olen katsonut, niin mitä aikaisemmassa hahmoaallossa hahmo on ilmestynyt, niin sitä hankalampi sitä on alkuperäisessä aalto-julkaisupaketissa, niin saada uudelleen julkaisut sitten ovat ehkä vähän helpompia. Mutta joo. Mutta tässäpä tämä esittely tällä kertaa, ja me näemme ensi kerralla jonkin seuraavan hahmoesittelyn merkeissä. Mutta siihen asti se on heippa ja näkemiin.